Mutta jos mietit, että sä lähdet raketin Marsiin, ja sitten jos Marsissa pitäisi päästä takaisin, niin siellähän Marsin päässä pitäisi olla käytännössä tämmöinen niin kuin Kennedy Space Centerin kaltainen laitos, josta lähettää sitten takaisin myös raketti. Niin miten sä laitat sen infran paikalle sinne? Tai miten sä saat sen polttoaineen sitten siellä? Vai kuljetat sä sitten sen polttoaineen paluumatkaakin varten niin sinne päähän? Että nythän SpaceX suunnittelee sitä, että he semmoisia raketteja suunnittelee, jotka laskeutuu sinne. Sitten sieltä ilmakehästä ja vedestä pystyy tekemään polttoainetta siellä päässä. Tervetuloa kaikki FutuCastin kuuntelijat tähän uuteen jaksoon. Käynnissä meidän podcast-maratonin numero 3 tai 4 tai 5, mikä tämä nyt onkaan. Mä oon taas tullut Helsinkiin tekemään jaksoja Viljamin kanssa ja Tuumasin kanssa, joka istuu tuolla kameran takana. Moi YouTube. Moi YouTube. Ja kiva olla taas täällä. Kiva olla. Uuden jakson parissa. Niin, taas täällä. Ei loppu viimeinen jakso tuossa, mitä 42 minuuttia sitten, ja taas lähtee. Taas saa käyttää puhelihaksia niin paljon kuin vaan jaksaa. Tämä jakso siis äänitetty. Mikä päivä nyt on? Nyt on 25.2. Joo. Maailma elää koronaviruspelossa ja oikeastaan mitään muuta ei niin, tapahdu. Ei mitään muuta. Pörssikin laskenut. Siinä on joku korrelaatio vissiin. Siitä on hyviäkin uutisia. Meillä on vieraana tänään Robert Nemlander. Tervetuloa. No kiitos kutsusta. Hyvää huomenta, päivää, ilta, milloin ikinä ihmiset kuunteleekaan tätä. Niin, tai sitten kuunteleeko ihmiset tätä aikana, milloin ei ole mitään ajan käsitystä enää. Ne ei ole mitään niin järkeä sanoa hyvää huomenta tai päivää, voi vaan sanoa niin kuin tervehdys. Me ollaan valmistauduttu kaikkeen, kun nämä historialliset tulevaisuusarkeologit löytää nämä ja tutkii, että minkälaista oli elämä 2020-luvulla. Sitten löytää tämän podcastin. Vitsi, noin muuten oli edistyksellisiä. Niin, wow, oikeasti mä tajunnut, että sivilisaatio oli näin pitkällä. Mut tervetuloa. Kiitos. Sä lähetit meille pitkän lista siitä, mistä sä voisit puhua. Ja tää on 10 jakson. Tässä on 10 jakson verran aiheita. Mutta aloitetaan vaikka siitä, siis sä oot, no kerro vähän itse, että sä oot Entokuben perustaja, tai yksi perustajista ainakin. Kyllä, jos se yritys on tuttu, niin Entokube on maailman johtavia hyönteisruokateknologiafirmoja. 6 vuotta sitten lähdin tälle hullulle yrittäjän polulle. Se lähti siitä tosiaan, kun mä olin astronautti Kokelassa, tämmöisessä kansainvälisessä ohjelmassa, jossa oli tavoitteena lähteä Marsiin yksisuuntaisesti, ja olin siellä sitten yhtenä hakijana, pääsin jatkoon, mutta sitten kun jättäydyin pois, niin tajusin, että heitä hyönteisruoka, mistä oli puhe siellä ohjelmassa, niin yhtenä kestävänä ruoan lähteenä siellä Marsissa, niin tähän voisi soveltua myös maahan. Ja lähdin sitten kehittämään ihan yrityksen pohjalta, ja homma eskaloitu, tiimi kasvoi, saatiin näkyvyyttä, sijoituksia lopulta, ja nyt ollaan sitten tässä näin 6 vuotta myöhemmin. Et tosiaan viime vuonna mä jättäydyin siitä aktiivisesti pois siitä tiimistä, ja olen sen jälkeen tehnyt hänen puhujan töitä. Nurmijärvelle muutin Espoosta, siellä sitten noista rivitalo-unelmaa elän ja en naimisiin tuossa toukokuussa. Niin me puhuttiin vähän siitä. Mä en edes tajunnut, että Nurmijärvi on hyvä paikka. Ainakin kuulostaa siltä. Ihan loistava. Suosittelen kaikille. Hyvä tietää tulevaisuuden varalta. Kyllä. Hyönteiset. Sä et varmaan jättäytynyt pois siitä, että sä et enää usko siihen, että hyönteisissä ei olisi mahdollisuutta. Tai onko näin? Tai mitä sä näet hyönteisten roolin tulevaisuuden ruoanlähteenä? Siis ilman muuta mä näen sen osana tätä muuttuvaa ruokakeskustelua tulevaisuudessa. Ilman muuta uskon siihen, että sehän on tämmöinen vuoristorata ollut meilläkin, mitä täällä tulee Suomessa. Tämmöinen hypekäyrä niin sanotusti käytiin läpi täällä Suomessa. Että kun se laillistui hyönteisruoka 2017, kauhea buumi päällä, uutisotsikoissa oli hyönteisruoka tulee ja Fazer lanseerasi leipänsä tuo kaupoissa ja se oli ihan jonoksaasti ihmisiä. Sitten se siitä tulevana keväänä niin kuin vähän laantui ja etittiin vähän suuntaa uudestaan. Sitten on taas vähitellen lähtenyt nousumaan täällä Suomessakin. Ne toimijat, jotka on niin kuin oikeasti ollut tosissaan sen kanssa, on jatkanut. Ja ulkomaat myöten ollaan saatu nyt uusia asiakkaita. Et sanotaanko 90% ehkä itse asiassa tällä hetkellä liikevaihdosta tulee ulkomailta. Okay. Miten sä näet sen? Onko se ruoka, joka niin kuin tavallaan tulee toimii kehittyneissä maissa, Suomessa, Jenkeissä, tämmöisissä maissa, vai onko se enemmän semmoinen niin kuin teknologia, pystyy niin kuin olemaan enemmän avuksi jossain kehittyvissä maissa, Afrikassa, Aasiassa, tämän tyyppisissä paikoissa, missä on, niin kuin, haetaan rajua kasvua ja kuitenkin niin pitäisi saada ruokittua väestöön mielellään jotenkin ilmastoystävällisemmin kuin aikaisemmin, että ei ehkä ole varaa tehdä yhtä isoa maataloutta kuin me ollaan tehty aikoinaan. Siis tämä on tosi laaja keskustelu. Mä sanoisin, että toi tulevaisuuteen lähtee tietoisuudesta. Se johtaa sitten demokratian kautta
tiettyyn politiikkaan ja sitten markkinaohjauksen kautta tiettyihin teknologioihin, että sit sitä kautta saadaan tehokkuutta ja kuluttajakäyttäytymistä sitten tiettyyn haluttuun suuntaan. Mutta sitten kun puhutaan jostain vaihtoehtoisista proteiineista, siellä on hyönteisruoka, siellä on hyönteisrehu, puhutaan labralihasta, kasvipohjaisista lihankorvikkeista, levästä, nyt VT-tällainen sähköproteiini tulee. Niin jos puhutaan kehittyvistä maista, niin mä sanoisin, että tämä hyönteisruoka on äärimmäisen lupaava siinä mielessä, että se on pienen teknologian, niin kuin vähäisen teknologian proteiinin korvike. Että sitä voi tehdä niin kuin olemassa olevat maanviljelijät pienimuotoisesti tai isomuotoisesti. Että se on hankala kuvitella johonkin Afrikkaan jotain labroja, jotka ehkä tekee labralihaa tai tämmöistä korkean teknologian liiketoimintaa, mitä tulee tähän ruokateollisuuteen. Jopa kasvihuoneet voi olla vähän liioiteltua. Että tulee mieleen itse asiassa, nythän on tuolla Afrikan, tuolla Itä-Afrikassa, Somaliassa on valtavat heinäsirkkaparvit. Siellä syö noita viljelmiä ja on ihan riasaksi asti ja ne miettii siellä, miten ne ihan selviää niin kuin tämän kesän yli. Niin siinä oli yksi toimittaja, mä muistan, mä laskeskelin hänelle, paljon on proteiini niissä heinäsirkkaparveissa, jos niitä söisi. Niin oliko se, että yhdessä Somalian heinäsirkkaparvessa, mitä siellä nyt on, on 100-200 miljardia heinäsirkkaa. Ja ne syö ihan jäätävän määrän niin kuin sitä viljaa ja ruokaa ja ihmisten elinkeinoa käytännössä pois. Mutta oliko se silleen, että jos sen tekisi proteiinijauheeksi, ne heinäsirkkaparvet, niin se pystyisi ruokkiin 4,4 miljoonaa ihmistä vuoden ajan ihan proteiinin tarpeen suhteen. Et siinä on tämmöinen iso mahdollisuus tällaisissakin vitsauksissa, jos ne kääntää vaan mahdollisuuksiksi. Wow. Ja tämä niinku, tavallaan muuttaa, me itse asiassa twiitattiin pari päivää sitten liittyen niinku laboratoriolihaan, mutta se pätee myös tähän jollain tasolla, että jos kaupassa olisi tarjolla edullista, kestävää, hyvän makusta ja helposti saatavilla olevaa laboratoriolihaa tarjolla sen naudanlihan paistin vieressä, niin millä perusteella ihmiset enää, tai mitä argumentteja ihmiset enää käyttäisi sen naudanlihan ostamiselle, etenkin kun puhutaan lihateollisuudesta ja ylipäätään niin kuin tästä eläinen syönnin eettisyydestä. Ja nyt totta kai tarkimmat kuuntelijat huomaa, että hyönteisetkin on eläimiä, mutta jollain näköisellä tämmöisellä niin kuin epävirallisella niin kuin empatiahierarkialla ne on ehkä vähän alempana siinä listalla. Tämä on täällä klassinen läppä, että petankin kokouksissa ihmiset lyö hyttysiä omaan niskaansa. Et siis niin kuin jollain tasolla se on paljon kestävämpi proteiinilähde. Niin miten sä näet tämän skenaarion tulevaisuudessa? Että miten luot sä, että niin kuin tämä tulee katomaan ihan täysin? Tai tuleeko niin kuin jotkut ihmiset vielä niin kuin kynsyn hampain pitämään kiinni siitä, että mä haluan syödä tätä mun niin kuin luomu naudanlihaa? Ruoka on niin henkilökohtaista. Ja se tulee tuolta lapsuudesta, mitä on totuttu kasvamaan, mitä ollaan syöty lapsuudesta asti. Et ei liha ruokana, mä en usko, että tulee koskaan katoamaan. Se tulee varmasti vähentymään. Se on ihan vaan luonnon matematiikka, että ei se ole kestävää nyt. Se tulee vähenemään. Mutta sanotaanko sitten näissä korvaavissa asioissa, proteiinilähteissä, on kaikilla oma haittapuolensa. Että hyönteisruoassa on se yök-faktori ihan selkeästi. Sitten esimerkiksi labralihassa on skaalautumishaasteita. Ihan vaan kun mietitään bioreaktorin koko, nyt sitten tähän pienissä tankeissa se on tosi iso haaste, että semmoisiin valtaviin tankkeihin sitä skaalata. Ja toisaalta sitten tarvitaan labraa, esimerkiksi kun tehdään keinonaudanlihaa, niin tarvitaan sitten ihan oikeista lehmistä, tämmöistä niin kuin lehmän sikkiön seerumia ihan elävistä lehmistä, ja se on vähän eettisesti ehkä kyseenalaista. Että se skaalautuminen siinäkin on haaste. Levässä on sitten tuotteistamishaasteita, ja sitten tosiaan lihankorvikkeissa on tiettyjä sellaisia lihankorvikkeita, esimerkiksi toi Beyond Meat on yksi tosi hyvä esimerkki, että se tekee pelkästään kasvipohjaisista aineista, mutta sitten Impossible Burger USA:ssa, esimerkiksi se tekee GMO-pohjaisista ravintoaineksista sitten sitä semmoista ainesosaa, joka saa sen lihan tai kasvipohjaisen lihan ikään kuin vuotamaan verta. Ja sitten kun on GMO-osa, niin sitten EU:sta tulee iso haaste, kun GMO-lainsäädäntö. Tämmöisiäkin haasteita. Kaikilla näillä on omat haasteensa. Ja mun mielestä ehkä tärkeää aina muistaa, kuitenkin puhuu jostain vaihtoehtoista siis ruuista tai vegaanisuudesta tai vastaavista, että se ei automaattisesti tarkoita, että se on terveellisempää tai parempaa sulle niin kuin itselle. Se voi olla ympäristölle parempaa, mutta on kuitenkin niin kuin hyvä muistaa, että se, että sä syöt, niin kun sä oot vegaani, niin sä voit myös kuitenkin syödä jonkun jälkkäri, joka on täynnä margariinia tai kookosrasvaa ja siellä on älytön määrä sokeria, eikä se ole sulle välttämättä niin hyvä.
jos vertaa sitten vaan johonkin, missä on vähemmän oikeita voita ja vähemmän sokeria. Ja varmaan noissakin sama, mutta se eettisempi puoli kuitenkin siitä, että pääsisi niinku eläinten tappamisesta tai ainakin tämmöisestä niinku superjärjestelmällisestä teollisesta tappamisesta niin eroon, niin se tuntuu, me puhuttiin Tommi Tervasen kanssa tästä, että tuntuu jotenkin vuonna 2020, että onhan se nyt aika absurdi asia, että niinku sille ei oikeastaan tapahtunut yhtään mitään. Päinvastoin se vaan kasvaa vuosi vuodelta. Se tuntuu vähän jotenkin vanhanaikaiselta mallilta. Et Suomessahan tosiaan lihankulutus on kasvanut yhtäjaksoisesti 1950 vuodesta 2018 asti. Ja viime vuosi oli ensimmäinen vuosi, kun se vähän laski. Joo. Suomessakin. Luuletko, että se on tämän trendin syytä? Tai onko siinä jotain muuta rakenteellista, mitä on tapahtunut? Toi on tosi hyvä kysymys. Onko tämä joku perustavanlaatuinen sukupolvinen muutos? Vai onko tämä se hypekäyrän niin huippu ikään kuin, että sitten palataan takaisin siihen normiin? Asia. Mä en osaa vielä sanoa. Se menee varmaan rinta rinnan ilmastokeskustelun kanssa, miten ihmiset siihen suhtautuu. Et kun puhutaan lihan syönnistä ja miksi ihmiset siirtyy pois siitä, niin yleensä kolme syytä, kun me puhutaan ihmisille, on se eettisyys on yksi, ympäristökysymys on yksi ja sitten se terveyspuoli on yksi. Mä sanoisin, että terveyspuoli kohtuu kaikessa, mitä syö ja juo ylipäänsä. Ympäristökysymys mun mielestä on aika selkeä. Et lehmähän on se pahin, sitten tulee sika, sitten kana, kala. Et siinä on niinku se järjestys. Et jos menee johonkin McDonald'siin, niin jos valitsee vain joku McKanan, McBeefin sijaan, niin sehän on tosi loistava valinta jo sinänsä. Se vähentää ympäristökuormitusta. Ja me puhuttiin, meillä on Risto Linturi ollut pari kertaa kanssa vieraana, ja me puhuttiin, no oikeastaan tänään se on nauhoitettu, en tiedä missä järjestyksessä nämä tulee ulos, mutta puhuttiin niin tämmöisestä innovaatiodiffuusiokäyrästä just siitä tavallaan, että missä kohdassa se menee se joku innovaatio, ja sitten se nosti niin kuin esimerkiksi aurinkopaneelit esiin, että joka kerta kun asennettu kanta tuplaantuu, niin oliko se sitten, että hinta puolittuu. Laskee 20-30% niin, prosenttia. Just niin, melkein puolittuu, eli tässä toivon mukaan tässä olisi nähtävillä jotain samantyyppistä sit näissä niin kuin kasvisperäisissä tuotteissa tai lihan korvikkeissa, eli me ollaan tosi alkuvaiheessa vielä, ja tuotantokustannus on aika korkealla, skaalautuvuus ei ole vielä ratkaistu, mutta tavallaan sitten kun sen, sanotaanko, että jos se tuplaantuu se määrä ihmisiä, jotka syö sitä, niin totta kai sen pitäisi niin kuin ihan markkinalakienkin mukaan se hinta tippuu pikkuhiljaa myös niin kuin lähemmäs sitä oikeaa lihaa. Ja niin kauan kuin se maku on sama, mä luulen, että se on kuitenkin tärkeää, että ihmisille on, sä sanoit, ruoka on henkilökohtaista, jos tykkää hyvän pihvin mausta, niin on kuitenkin aika iso määrä ihmisiä, joita ei kiinnosta ilmastonmuutos niin paljon, että se jättää, koska se tuntuu kuitenkin aika pieneltä jutulta jättää se pihvi pois ja vaihtaa se, että se niin kuin tietynlainen hedonismi menee aina sen, niin kuin, sen yleisen hyvän edelle. Mutta jos se maistuu paremmalta ja on halvempi ja on parempi sulle ja ilmastolle, niin sit saa olla aikamoinen ääliö mun mielestä, jos vielä ostaa oikeaa lihaa. Mm. Mä sanoisin, että siirtyminen henkilökohtaisesti kestävämpään ravintoon pitkällä tähtäimellä ei oikein ehkä perustu tämmöisiin yleismaailmallisiin ihan teisiin, että uhrautuu muiden koko maailman puolesta. Se pitää olla sellainen henkilökohtainen hyöty, onko se sitten just terveys tai, tai niin. Joku tämmöinen kotimaista työllisyyttä, maataloutta tuen tai jotain tällaista. Kyllä, niin se niin kuin aivojen etulohkon yhteys ilmastonmuutoksen välillä ja sen välillä, että sä tykkäät syödä niin kuin hyvän mehukkaan pihvin välillä, niin sitä yhteyttä ei ole semmoisella niin kuin oikeasti tunnetasolla. Et se on ihan fakta. Mun pitää kysyä tässä välissä. Sä puhuit siitä astronautista. Vähän ylös muuten. Vielä vähän lähemmäs. Yes. Just no, joo. Sä mainitsit siitä astronauttikokeilusjutusta. Puhutaan myös mielellään niin kuin siitä, että minkälaista se on tulla astronautiksi tai ainakin hakea astronautiksi. Mutta eka mä haluan kysyä, että miksi sä halusit Marsiin? Marsiin? No tässä on sellainen yksi tarina, mitä mä kerron varsinkin koululaisille. Kun mähän oli ala-asteella tällainen ärvikainen ujo hujoppi, jota pelattiin kovasti menee niin yleisö eteen puhumaan. En ollut hyvä koulussa. Niin sitten kun mä menin tuonne yläasteelle, mun piti kehittää joku keino niin kun, olla hyvä koulussa, saada parempia numeroita. Niin jostain syystä sitten mä muistan seiskalla joku ilta mä aloin nähdä tämmöisiä toistuvia yöunia, joissa mä näin itteni sitten vähän vanhempana. Maailma oli siinä unessa sitten loppumassa niin kun ilmastonmuutoksen takia, asteroidi iskeytys, sota, jotain tämmöistä. Mä olin katsonut liikaa leffoja. Mä veikkaan, että se oli tää. Okei. Mutta sitten siinä unessa päätettiin, että okei, lähetetään tämä roba aikakoneessa takaisin 2000 vuotta Rooman valtakauden aikaan, niin annetaan sitten sille Rooman valtakunnan aikaiselle sivilisaatiolle 2000 vuotta aikaa ratkoa ne ongelmat, mitkä on tulossa sitten tulevaisuudessa.
ja mä opetan kaikki sen tiedon, mitä mulla on nykyelämästä. Okay. Se uni aina jatkui sitten siitä, mihin se jäi edellisenä aamuna. Ja tämä sitten oli tosi huikea niin kuin elämässä mulle pikkusena, kun mä menin sinne, löysin itteni ojasta, sitten tuli tämmöinen maanviljelijä, poimi mut sinne vähän maatilalle, ja siellä mä sitten niin kuin kehitin jotain kumaimapalloja ja höyrykonetta auttaa sitten siinä viljelyssä. Ja sitten mut vietiin sinne Rooman valtakuntaa, sinne keskukseen Roomaan, ja sitten siellä amfiteattereissa mä opetin ihmisille, niin kuin miten käytetään 10-numeron järjestelmää ja kaikkea tämmöistä mahdollista, mitä pelata futista, missä löytää Amerikka. Ja sitten kun mä menin kouluun oikeasti, kun mä olin herännyt, niin kun oli kauhean motivaatio-ongelma, niin mä ajattelin, että okei, jos mä nyt kuuntelen, mitä tuo opettaja puhuu, niin mä opetan se eteenpäin roomalaisille seuraavana yönä. Ja tätä jatkui niin kuin vuositolkulla. Ja tällä mä sitten kertoin tietoa koulussa ja sitten vapaa-ajalla kauhean motivaatio päällä. Ja loppujen lopuksi mä sain lähemmäs 10 keskiarvoa sitten koulusta tällä, niin kuin, tällä motivaatiopiikillä. Ja se sitten oli sellainen hyvin... No totta kai sitten myöhemmin tuli tytöt uniin ja tietysti, nämä unet katosi, tuli muita asioita mieleen. Mutta sitten vanhempana jotenkin se jäi kaivelemaan, niin kuin, että mikä mua motivoi. Ja sitten kun tuli Mars One, tämä ohjelma sitten aikanaan vastaan, mä muistan Kalevassa luin se 2014, kesällä luin siitä, niin yksisuuntainen matka Marsi rakentaa uutta yhteiskuntaa. Kun miettii sitä mun unta, yksisuuntainen matka Roomaan rakentaa uutta yhteiskuntaa. Niin mä jotenkin koin, että tää on se juttu. Niin tää niin saa musta parhaat puolet esiin. Ja sit mä tutustuin siihen vuodenpäivät sen Mars Oneen, ketä sitä järjesti, onko se mahdollista. Ja tutkin ihan sielua, että mihin mä oon valmis elämässä. Mitä mä haluan tehdä, mihin mä haluan omistaa elämäni. Ja minkä puolesta mä valmis elää. Ja sit mä hain sinne, halusin pysyä tuntemattomana. Ja mut valittiin sinne, tein heille vapaaehtoistyötä, suunnittelin rakennusalan diplomi-insinöörinä heille sitten vähän tämmöisiä säteilysuojauksia sinne Marsiin. Jos näette heidän kuvissaan siis hiekkakasoja heidän asumustensa päällä, niin se suojaa sitten kosmiselta säteilyltä. Sitä suunnitteli heille vähän. Ja kaikennäköistä muuta infraa. Mutta se oli aika pikku tiimi heillä siellä, ei ollut kauhean uskottava ehkä sitten loppujen lopuksi, että he saa sen maaliin asti. Enkä halunnut sitten julkisuuteen tulla heidän niin kuin yhtenä puolesta puhujana, kun mä tiennyt sen enempää, mitä netissä oli. Mm. Niin mä jättäydyn pois siitä tuossa tammikuussa vai helmikuussa 2014. Ja siinä aikana, kun mä olin sitten niin laskuvarjo hypännyt ja mä olin sitten maistellut hyönteisruokaa, niin mä tajusin, että hei, tämä hyönteisruoka tosiaan sitten voisi olla se seuraava juttu. Että näin poispäin. Ja mä maksoin sitten henkilökohtaisesti hinnan, että pitkä suhde päättyi siihen, mutta et se on historiaa. Niin varmaan opettavaa. Oli. Mut jos se olisi ollut hyvä tiimi, jos se olisi ollut varten otettava projekti ja kaikki niin nämä hygieniafaktorit olisi ollut siinä, niin olisit se mennyt? Olisit se astunut siitä aluksen ovesta sisään? Silloin kyllä. Nyt ei. Joo. Nyt on eri tilanne henkilökohtaisesti, sekä mä näen, että maailmakin on eri tilanteessa. Tosiaan menossa naimisiin ja perhe on mielessä, niin kuin perheen perustaminen ja näin poispäin. En voisi kuvitellakaan lähteväni. Ja sitten itse asiassa mun meni selkä vähän hajalle, niin mä en varmaan soveltuisi muutenkaan. Okei. Enää, mutta sitten mä näen, että voi olla vähän haastava ehkä ylipäänsä kenenkään mennä tässä lähitulevaisuudessa. Me vähän aika loppuu kesken, kun tämä ilmastokriisi puskee päälle ja se tulee laittaa yhteiskunnat aikamoiseen sekasortoon, niin saa nähdä, missä on ihmisten prioriteetti, yhteiskuntien prioriteetti tulevaisuudessa. Mm-hmm. Laitetaanko me rahaa ja huomiota avaruuteen vai miten tässä käykään? Niin. Niin se on se mielenkiintoinen kysymys, että miksi aloittaa uusi siellä, kun meillä on niin kuin keskeneräinen projekti tässä käynnissä vielä täällä, joka on aika iso, kasvaa koko ajan jollain tasolla. Joo, siis mä ymmärrän täysin niitä ihmisiä, jotka ehkä haluaisi lähteä yhtäsuuntaisesti sinne. Mä alan sen silleen, että miksi sä haluat mennä sinne kuolemaan. Niin. Mä näen sen ainakin silleen, että sinne mennään elämään. Ja onko se nyt niin merkityksellistä, kun miettii, ihmiset ennen kaikkea kaipaa merkityksellisyyttä elämään. Ne onko se nyt merkityksellisempää sitten ehkä täällä elää vaan tuijota skriinejä ja tehdä vain tuttuja juttuja sen sijaan, että menee niin kuin ylittää itsensä ja on muille esimerkkinä siellä ja näin poispäin. Et mä näen, että se voi olla tosi merkityksellinen elämä siellä, kyllä. Näin. Luulisin, että me tullaan onnistumaan siinä tavoitteessa, että me rakennetaan joku kolonia tai toinen maailma Marsiin. No toivottavasti. Ja sitten tosiaan tämä Entokubekin tähtää nyt siihen, että rakitaan kaksi planeettaa. Että se okay. Vehmeitä, jos vaikka teknologia pystyy tuottaa täällä maassa
ruokaa, mutta myös sitten toivottavasti tulevaisuudessa Marsissa ja näin poispäin. Et tosiaan meillä on tuolla Pohjois-Pohjanmaalla, Euroopan syvimmässä kaivoksessa Pyhäjärvellä tämmöinen proggis, 2-vuotinen proggis, jossa meillä on 1400 metrin syvyydessä tämmöinen uusi hyönteisruokateknologia, joka kiertotalouden periaatteen sitten ja kasvi-ilmien kanssa niin kiertää ravinteita, tuottaa kasviviljelmiä ja hyönteisruokaa ja näin poispäin. Okay. Ja siinä on hyvin kaupallinen lähestymistapa, että saadaan se tänne maankäyttöön. Mutta se toinen sijainen tavoite siinä on, että voidaan simuloida ruoatuotantoa laavatunneleissa Marsissa maan alla. Koska kun tulevaisuudessa mennään Marsiin, niin yksi hyvin varteutettava paikka, missä ensin asutaan, on luonnollisissa laavatunneleissa maan alla. Että se on säteily suojattu, kosminen säteily ei pääse sinne. Ja sitten toisaalta ne valtavat laavatunnet pystyy paineista, eli siellä pystyy sitten menemään ja juoksemaan ja lenkkeilemään ihan avaruuspukuakin. Ja sama isoja aloja maata tai tunnelin pätkää sitten kasviviljelyä esimerkiksi. Ja sitähän voi miettiä, että tämmöiset suomalaiset väestön suojateknologiat hyvin soveltuu sitten siihen. Suomalaisilla on paljon annettavaa. Eikö se ole totta, että kun puhutaan tästä säteilystä, nopea kysymys, vai onko säteily on sillä tavalla mielenkiintoista Marsissa, että siellä ei ole niinku pelkästään tämmöistä niinku tasasta niinku säteilytasoa, vaan siis siellä tulee siis nämä auringon tämmöiset pulssit iskeytyy paljon vahvemmin sinne, koska se on lähempänä ja siellä ei ole ilmakehää samalla tavalla. Eli se on ihan oikeasti niinku kuolettavaa olla Marsin pinnalla. Eikö se sana? Marsin pinnalla, vaan hillumassa kävelemässä, kun tämmöinen pulssi tulee. Ja samaa juttua tämmöiset niin kuin astronaut joutuu miettimään, kun ne menee tänne sinne International Space Stationille, kun siellä tulee niitä pulsseja, ne joutuu niin kuin tunnin sisään, ne saa varoituksen, nyt tulee niin kuin aurinkopulssi, ne joutuu menemään suojaan. Et jos sulla on niin kuin, sä oot johonkin leffa kesken, niin sitten joudut laittaa paussille, ei katsoa, ja laittamat loppuun. Kyllä, toi se yksi syy, miksi Marsissa sitten maan alle voidaan mennä tunneleihin, tai niin kuin mä sanoin, suunniteltiin niitä hiekkakasoja asumusten päällä. Ja sitten matkalla Marsiin tosiaan yksi hyvä suoja on, se, jos sinne kuoren ympäri laittaa toi vesivaranto, että se vesi imee sitä kosmista säteilyä. Ja ihan noin suoraan sanottu kakka ja pissaa vedet voi laittaa sinne, niin ne suojaa sitten siltä kosmiselta säteilyt siellä matkalla. Sitten on laskettu tosiaan, että kun astronautit menis maasta Marsiin, viettäisi siellä semmoiset 1,5 vuotta ja tulee takaisin, niin se saisi semmoisen säteilyannoksen, joka kasvattaa vain syöpäriskin noin 5%. Itse asiassa vähemmän kuin jos tupakoisi. Okei. Okay. Mä sanoisin, että säteily on sellainen haaste Marsin mentäessä, joka on ratkaistavissa kyllä ihan täysin. Miten kaukana me ollaan siitä? Mä en tiedä tässä hirveästi, mä tiedän vain, että Elon Musk aina puhuu siitä, että sinne pitää mennä. Ja sitten mä tiedän, että on niinku tavallaan aina mitä mä oon ymmärtänyt, että ei voi vaan niinku laittaa rakettiin menee, kun siinä on niinku, pitää olla tietyt, jotenkin se pitää olla oikeassa kulmassa ja se kulma tulee vaan tietyn ajan niinku, ainakin tällä hetkellä se sinne ei pysty hirveän usein niinku edes yrittää sitä menemistä, että siihen loppuu mun tietämys niinku tästä projektista. Joo, siis eli 2 vuoden välein sinne voi suunnilleen mennä. Okay, joo. Jos mä tässä nyt piirrän teille niinku maa kiertää aurinkoa tuossa noin ja sitten Mars täällä vähän kauempaa, niin joo, ne on vierekkäin niin kuin kerran 2 vuodessa, mutta sitten kun ne lähtee kiertämään, niin sitten on tietysti toisella puolella aurinkoa toisen ajan vuodesta. Mutta 2 vuoden välein, ja niin mikä se mun kysymys oli? Niin, vaan ylipäänsä se, että niin kuin, miten lähellä me ollaan, niin kuin, mitä se vaatii, mitä meillä on vielä niin kuin, tavallaan on, se teknologisesti onnistuu ratkaisemaan. Joo, no se Elon Muskhan maalailee sitä, että he haluaa SpaceXn kanssa olla taksipalvelu Marsiin. Täällä on kuskata sit niitä yrittäjiä Marsiin, jotka sitten menee perustaa se pizzapaikan sinne tai jonkun ravintolan tai hotellin tai mitä onkaan. Että haluaa mahdollistaa sen muille ihmisille ja tuoda sen, oliko se lipun hinnan $0.5 miljoonaan. Se on heidän tavoitteensa. Okay. Se on sellainen hinta, minkä kuka tahansa periaatteessa pystyy sitten saamaan kasaan, jos myy kaiken omaisuutensa. Näinhän se järkeily. Mutta palatakseni se Mars One, että heidän ideahan tosiaan oli mennä yksisuuntaisesti sinne, koska se teknologia palata takaisin, sitä ei ole vielä olemassa. Mutta kaikki muut komponentit mennä sinne suuntaan on olemassa. Nyt jo. Käytännössä. Mutta jos mietit, että sä lähdet raketin Marsiin, ja sitten jos Marsissa pitäisi päästä takaisin, niin siellähän Marsin päässä pitäisi olla käytännössä tämmöinen niin kuin Kennedy Space Centerin kaltainen laitos, josta lähettäisiin sitten takaisin myös raketti. Niin miten sä laitat sen infran paikalle sinne? Tai miten sä saat sen polttoaineen sitten siellä? Vai kuljetat sä sitten sen polttoaineen paluumatkaakin varten niin sinne päähän. Nythän
SpaceX suunnittelee sitä, että he semmoisia raketteja suunnittelee, jotka laskeutuu sinne, mutta sitten sieltä ilmakehästä ja vedestä pystyy tekemään tuota polttoainetta siellä päässä paluumatkaa varten. Että se on tulossa. Et nythän, onko se tämän vai ensi vuoden puolelle ensimmäisen kerran astronautteja kuljettaa luultavasti tuonne avaruusasemalle sitten. Wow. Kyllä se etenee. Mä en tajunnut, että se on näin lähellä. Mä en saa, että sinne voi oikeasti jo niin kuin tavallaan mennä. Et sit, siis tavallaan tiesin, mutta se tuntui jotenkin. Mutta sitten, että vaan pääsit takaisin, kun se infra ei ole olemassa. Et tavallaan jonkun pitää joko uhrautua ja rakentaa se infra sinne, tai sitten me pitää keksiä uusia tapoja niin kuin tavallaan launchata se raketti takaisin. Kyllä, sinnehän kestää noin 9 kuukautta mennä. Ja vuodenkin on astronautit ollut kansainvälisessä avaruusasemalla, että se aika avaruudessa on jo vietetty, mitä sinne vaatisi. Ja itse asiassa joidenkin arvioiden mukaan tarvitsee ehkä vähemmän polttoainetta Marsiin kuin kuuhun. Koska kun sä mietit, että sä lähdet tuosta maankiertoradalta, annat sen pieni alkusysäyksen, poltat raketteja ja sit meet siellä tyhjössä niin kuin ilman mitään. Niin jos sä kuuhun meet, niin kuin siellä on ilmakehää, sä joudut jarruttamaan, käyttää polttoainetta paljon enemmän kuin sit, kun tulee Mars-vahta, siellä ilmakehää, joka sit jarruttaa vähän enemmän. Tälleenkin on laskettu. Et se on se aika vaan vähän pitempi. Ja sitten kehitetään kaiken näköisiä uusia moottoreitakin, tämmöisiä ydinkäyttöisiä moottoreita esimerkiksi. Tehdäänkö me Iisakin joskus tulevaisuudessa sitten eka podcast, joka on tuotettu Marsissa? Jakso siellä. Niin. 9 kuukautta. Meillä on 9 kuukautta aikaa preppaa jaksoa, ja nyt me puhutaan. Ei tiedä, miksi meidän pitää puhua. Niin. Sitten kuitenkin unohdin tästä. Mulla jäisi 3. mikki. Ei tässä mennä nopein käydä hakemaan. Siinä on hankala tämä live-haastattelu, kun se on 20 minuutin viive tosiaan lähetyksessä sitten siitä signaalista Marsista. Onko? Pisimmillään, 3 minuuttia sitten lyhimmillään. Toi on muuten sairas ajatus. Toi mua on aina mietityttänyt ihan niin kuin Apollo kuumatkallakin, että miten ne pystyy kommunikoimaan toistensa kanssa. Kun mä en saa välillä yhteyttä, jos mä menen johonkin niin kuin, mä menen metroon, niin mä en pysty soittamaan mun kavereille sieltä, mutta sitten joku pystyy soittamaan kuuhun 60-luvulla. Mutta mielenkiintoista. Mutta joo, sillä Elon Muskilla on itse asiassa ajatus laittaa satelliittiverkko ja wifi-verkko sitten, tai toi internetverkosto sinne sitten Marsin päähän, että siellä voisit katsoa ja striimaa jotain Netflixiä. Kyllä mä sit voin mennä. Nyt mä muuten menen. Futismat sit vaan vähän viiveellä, mutta ei mitään. Puhutaan, siis kaikki nämä sun projektit, missä sä oot ollut mukana, liittyy jollain tavalla tulevaisuuteen, tai tämmöisiin niin kuin ainakin mä voisin kuvitella, että nämä projektit, missä sä oot ollut mukana, vastaa sun käsitystä siitä, miltä tulevaisuus tulee näyttämään sun mielessä. Sä oot nuori myös, ja sä mietit varmaan paljon sitä, että mitä tulevaisuus tulee näyttämään. Ja, yksihän, mistä me ollaan paljon puhuttu, on just tämä ilmasto ja meidän tämä uudistuva suhde meidän planeettaan jollain tavalla, että me niinku tajutaan, että me oikeasti asutaan ei kaupungeissa, vaan planeetalla. Miten sä näet tämän keskustelun nykyään, tai tämän tilanteen ylipäätään vuonna 2020, mihin suuntaan me ollaan menossa? Siis sä oot ihan oikein siinä, että maapallo voi nähdä vähän niin kuin avaruusaluksena, joka tuolla avaruudessa niin kuin sitten liplattaa, ja kaikki resurssit, mitä meillä on käytössä, on tässä avaruusaluksella, jonka nimi on maa. Se on just näin, mutta tuo ilmasto on vaikea keskustelu. Se on sanottava, että se Pariisin sopimuksen mukainen 1,5 astetta, sehän ei käytännössä mahdollista enää. Se on vain ihan fysiikan lakien mukaan mahdotonta. Joidenkin arvioiden mukaan meillä on noin 99% todennäköisyys saavuttaa se 1,5 astetta. 95% todennäköisyys mennä 2 asteen yli. Ja sitten kun fossiiliset polttolaitokset, mehän tupruttaa tänne alailmakehän tätä hiilidioksidia, joka sitten nappaa tämän lämmön tänne maan tasalle, niin sitten niistähän vapautuu myös fossiiliset polttolaitokset sellaisia aerosoleja, eli pienhiukkasia, jotka sitten on yläilmakehän suojaavan kerroksen sitten on muodostanut sitten siinä aikana, kun ollaan poltettu historiassa fossiilisia polttoaineita, se sitten heijastaa auringonvaloa pois. Niin on laskettu, että nämä pienhiukkaset itse suojaa lämpötilan nousua 0,5 astetta–1,1 astetta. Eli se tuottaa tämmöisen hyvin ironisen tilanteen, että jos me ja kun päästään ero fossiilisista polttoaineista ja siitä polttamisesta, niin sitten tämä pienhiukkaskerros katoaa. Ja eli tähän sisään on rakennettu semmoisen 1,1 asteen nousu joka tapauksessa, kun meillä on semmoinen fossiilivapaa talous. Eli sillä mennään jo sitten tämän 2 asteen yli. Okei, tätä mä en ole ikinä kuullut ennen. Mäkään en ole kuullut noista aerosoleista ikinä. Eli ja siis niiden
tavallaan funktio, siis ne millä tavalla siis ne sitoo jollain tavalla lämpöä? Ne heijastaa auringon valoa tuolla niin, ylämäkeessä. Se ei tule tänne pinnalle niin saakka. Okay. Niin, ne blokkaa sitä. Wow. Ilmasto... Eli persut oli oikeassa olella. Niin. No siis ilmastodenialistit, nehän monesti osoittaa siihen ilmasto- tai lämpötilakäyrään. Kun katsoo historiallista esiteollisesta ajasta nykypäivän tätä lämpötilan nousua, niin 1940-luvulta 1970-luvulle asti lämpötila oli aika tasainen, ilkaasti nousu. Niin sehän johtui nimenomaan näistä aerosoleista. Et silloin toisen maailmansodan aikaan, kun teollisuus valtavasti tuli lisää, ja sen jälkeen, kun uudelleen rakennettiin, tuli teollisuutta lisää, ja puskettiin ilman näitä aerosoleja, niin se lämpötila sitten sen takia oli aika tasainen. Ja sitten 70-luvut lähtien se lähti samalla kulmakertoimella nousemaan sitten taas, kuin sitä ennen 1940-lukua. Muistan, että ennen ilmastosopimusten myötä, mutta että... Tiedätkö, onko ne aerosolit niinku huonoksi muuten? Muuten me voidaan tehdä vain synteettisiä aerosoleja ja hommaa siinä. No. Nobelin saa lähettää Futugastille. Keksittiin se. Mä tiesin, että ne ratkaistaan tämä vielä jossain jaksossa. Niin, no pieni hiukkas. Jos katsot vaikka Intian niitä smog, näitä kaupunkeja, niin eihän se hyvää ole. Mutta sitten tästä päästään ilmastonmuokkauskeskusteluun sit näistä aerosoleista, koska sittenhän tietyt tahot puhuu, että tarvitaan ilmastonmuokkausta niin sanottuja. No okay. Siinä on sitten kaksi tapaa muokata ilmastoa silleen, että lasketaan lämpötiloja hallitusti. Yksi on, että lentokoneista pumpataan ne aerosolit tahallaan tuonne kerros, eli ylläpidetään sitä aerosolikerrosta, vaikka fossiiliset polttolaitokset ei enää pumpata niitä sitten ilmaan. Ja sitä kautta niin kuin ylläpidetään se suojakerros siellä. Toinen sitten keino on sitten imeä hiilidioksidia pois ilmakehästä, eli puhutaan puista ja sitten puhutaan niin kuin tämmöisistä mekaanisista laitteista, semmoisista tuulettimista käytännössä, näyttää tuulettimelta, jotka imee sitä hiilidioksidia pois ja tekee niistä vaikka synteettisiä polttoaineita autoihin, lentokoneisiin ja tälleen poispäin. Ja sitten ylipäänsä tuohon ilmastonmuokkaukseen on puhuttu myös siitä, että sen sijaan laitettaisiin niitä aerosolilentokoneesta tuonne noin ilmakehään, niin tämmöinen aurinkovarjo auringon ja maan väliin asennettaisiin. Tällainen tosi hiuksen ohut foliokerros, joka noin 3-4% auringonvalossa sitten blokkaa, niin että lämpötila sitten on hallitumpi täällä maassa. Mutta tarkoittaako tämä siis sitä, että me ollaan vähän niin kuin tämmöisessä tilanteessa nyt, että nämä ratkaisut joutuu olemaan tämmöisiä, että ei voida palata johonkin aikaan, mikä oli? Meillä on vaan megaprojekteja näin edes. Niin. Mutta niin me ollaan useasti puuttukin tässä, että se on jotenkin se aika ohi, missä niin mäkin olen vähän kyseenalaistanut aina sitä, mun mielestä on hyvä muutenkin syödä vähemmän lihaa enää, mutta ne ratkaisut on niin kuitenkin se, että se on kuluttajatasolla ja se, että se tapahtuisi tarpeeksi nopeasti ja me uskotaan siihen, että me pystyttäisiin muuttaa ihmisten elintapoja niin nopeasti kautta niin maapallon, että me pystyttäisiin päästä tuohon tavoitteeseen. Mun mielestä se on niin täysin turha keskustelu, koska sitä ei tapahtuu. Että kyllä se vaatii, niin kuin, se vaatii isompia ratkaisuja tässä vaiheessa samaan aikaan, kun noita on hyvä tehdä. Ei niitä kannata niin kuin vähemmän tehdä sen takia, mutta se ei ole se ratkaisu. Ja niin kuin erilaisia näkemyksiä on tässäkin podcast-sarjassa esitetty, että Mika Anttonen puhunut paljon sen puolesta just, istutetaan sitä metsää Saharaan tai muuta vastaavaa ja saadaan sillä sidottua. Ja Risto Linturi oli eri mieltä, että se pitää niin kuin täysin jarruttaa se yhteiskunta rakentaa uudestaan, koska tämä ei niin kuin ole kestävällä pohjalla kuitenkaan. Ja kaikkea siitä välistä on ollut ja tuntuu, että ei ole semmoista ihan konsensusta, että mikä on se oikea ratkaisu. No ei ole kyllä. Sitten se toi Sahara on mielenkiintoinen ihan sivukommenttina vaan, että nyt kun on uutisissakin nähty, että Kanarian saarella on valtavat hiekkamyrskyt, oletteko nähnyt, niin sehän tulee tuolta Sahara-autiomaasta ihan jatkuvalla syötöllä hiekkaa Atlantin yli tuonne Amazonin sademetsään. Et siinä on sellainen keissi, että itse asiassa toi Saharan nämä hiekat kantaa Amazonin sademetsään yhtä paljon fosforia, kuin mitä Amazonin sademetsä erosion kautta menettää joka vuosi. Eli sairaanhiekka lannoittaa Amazonia. Okei. Okay. Joo, en ollut kuullut. Eli sitä voi ajatella silleenkin, että jos sieltä Saharasta ei tulisikaan sitä hiekkaa, että metsitetään vaikka Sahara, ja sieltä tulisi sitä lannoittavaa hiekkaa Amazonia, niin sitä Amazoni niin kuin aavikoituu. Ja sitten toisaalta siinä on se, että levät meressä tuottaa noin 2/3 kaikista hapesta ilmassa. Ja suuri osa siitä on tuolla pohjoisella jäämerellä, siitä levästä meressä. Niin se Saharan hiekka, mikä menee se Atlantin yli Amazoniin, niin osa siitä jää sinne Keski-Atlantille, ja sitten virtauksen mukana menee sinne Pohjois-Atlantille ja lannoittaa siellä sitä levää ja meidän hapentuotantoa. Eli nämä
biologiset systeemit on niin linkittyneet toiset, että me tehdään muutoksia yhtäällä, niin sitten se on pois jostain muualta. Et niin, siksi tasapaino on niin... Niin kuin sanoit siitä ilmaston muokkauksesta, niin tuli heti semmoinen, että et nyt aletaan niin leikkiä jumalaa tässä ja homma menee takuun varmasti pieleen. Et niin kuin, mutta ehkä pystyy sitten laskemaan fiksummat ihmiset, mutta se jotenkin tuntuu, että se on niin vaikea ymmärtää kuitenkin, vaikka meillä on hyvä näkemys meidän ekosysteemistä ja kaikesta, niin tai meillä on ja on, me ollaan tuhottu se kokonaan, mutta niin kun, kuitenkin se on aika vaikea ymmärtää sitä kokonaista. Mutta se kuitenkin, jotain pitää kuitenkin tehdä, että se on ainakin niin varmaa, että jonkin tekeminen on parempi kuin, niin kuin tekemättä jättäminen. Ilman muuta, että ilmastonmuokkauksen suhteen, siinähän ei ole silleen, että me tehdään täysillä ilmastonmuokkausta tai laitetaan niin kuin saman tien sinne valtavat kerrokset aerosoli koko maapallon ympärillä, vaan siinä on ideana ollut se, että aloitetaan vähitellen laittamaan sitä kautta, mitä tapahtuu, ja se antaa meille lisäaikaa vähentää niitä päästöjä. Että se lämpötilan huippu on niin korkea, jos me käytetään ilmastonmuokkausta, että se on pienempi huippu. Ja sitten me vähitellen voidaan sitä aerosolikerroksesta, mikä ollaan laitettu lentokoneesta sinne ilmakehään, niin päästä eroon, koska se haihtuu sieltä sitä ajan myötä. Mutta se on antaa lisäaika. Niin, nimenomaan. Semmoiseen johonkin tulokseen ollaan tässäkin tultu, että varmaan niin kuin kaikkea tarvitaan just, että se on osittain sitä jarruttamista ja osittain sitä yhteiskunnan muovaamista, osittain sitä yksilön käyttäytymisen muovaamista, että se on varmaan summa kaikesta. Semmoista holy grail ratkaisua tuskin on, tai se olisi toivon mukaan jo löydetty. Mm. Niin, ja aina semmoisella niin kuin viimeisellä vaihtoehdolla on aina joku niin kuin vastapuoli, joka johtaa toisenlaiseen niin kuin negatiiviseen trendiin. Yleensä on näin menee. Mut jos puhutaan tämmöisen ihan niin kuin yksilön roolista, tai mitä niin kuin yksilö voi tehdä, ei, niin kuin, ei pelkästään liittyen ilmastonmuutokseen, vaan johonkin tämmöiseen niin kuin muunlaiseen kriisiin, nyt puhutaan koronaviruksesta. Sulla on uusi, mä en tiedä, miksi sitä voisi kutsua, joku harrastus tai tämmöinen niin kuin projekti. No ei se nyt projekti ole, mutta siis sä tästä preppauksesta. Preppauksesta kyllä. Preppaukseen viittaat. No siis se on vaan loogista, ja se mun looginen polku meni silleen, että kun miettii, että maapallolla, me ihmiset käytetään 1,7 maapallista resursseja joka vuosi, ja Suomessa sitten, jos kaikki käyttäisi maailmassa niin kuin suomalaiset, niin me tarvitsisi 3 maapalloa, eikö vaan? Niin nyt, tällä hetkellä, mitä maailma koittaa tehdä, että me koitetaan maapallon laajuisesti päästä siitä 1,7 maapallon resurssista yhteen. Että me kansainvälisen sopimuksilta työdään koitetaan päästä siihen. Se ei nyt näytä kauhean lupaavaa, että me löydetään yhteisymmärrys maiden välillä siihen. No okei. Okay. Sitten päästään kestävällä tasolla myös silleen, että maat tai maan osat itsessään niin kuin pääsee sille kestävälle tasolle, että ne käyttää yhtä paljon resursseja kuin mitä niiden maa osat tuottaa. Ja sitten niistä osien summista sit päästään maapallon tasolle siihen kestävälle tasolle, eli yhteen maapallon resursseja. Okei. Okay. No ehkä se on mahdollista. Ehkä maan osat pystyy keskenään niin kuin pääsee sieltä tasolle, mutta se näyttää edelleen epätodennäköiseltä. No jos maa itsessään pääsisi siihen, niin se puhutaan huoltovarmuudesta, omavaraisuudesta. Mutta jos se ei ole mahdollista ehkä poliittisista syistä tai ettei kaikilla alueilla ole tasaisesti resursseja, niin sitten pitää alkaa puhua niin kuin yksilötasolle, että mitä voi yksilöllisesti tehdä. No jos kaikki yksilötkin pääsee siihen, että ne tuottaa yhtä paljon resursseja kuin mitä ne kuluttaa, niin siitäkin summasta sit päästään maapallon tasolla siihen kestävälle tasolle. Mutta silleen myös sitten varmistaa sen varautumisen siinä tilanteessa, että me ei päästä maailmanlaajuisesti maakohtaisesti kestävälle tasolle ja sitten tämä homma vähän luisuu käsistä. Niin ainakin sitten oma perhe, yhteisö ja itse valmistautunut sitten siihen. Niin on alkanut miettiä tota noin ja itse asiassa muut vaikuttajat, yrittäjätkin on alkanut hiljakseltaan vähän tuohon suuntaan nyt mennä. Et no preppaus on vähän silloin painolasti sillä sanalla, mutta... Niin, se on totta. Se sana, tai sen sanan painolasti on harmillinen, koska siis se on jotain, mitä kaikkien pitäisi jollain tasolla ajatella, jos haluaa ajatella omaa ja oman perheen hyvää. Niin, no jos katsoo sitä koronavirusta, nyt eilenkin iltauutisissa Italiasta, niin kun ihmiset menee hengityssuojaimet päällä, ruokakärry kourassa tuonne kauppaan ja ruokahyllyt on tyhjät. Niin. Ja tälleen poispäin. Et se preppaus on just sitä, että niinku on ruokavarastoja hätää varten, on tiettyjä taitoja, missä tahansa tilanteessa sitten sopeutua. Ja on yhteisö, johon tukeutua sitten taitoja ja resurssien puitteissa. Voidaanko me käydä läpi vähän näitä? Koska minua kiinnostaisi todella paljon tietää, että mitä mun pitäisi, niinku, jos nyt haluan niinku, hankkia tämmöisen niinku, ihan basic preppauskitin, sanotaan nyt vaikka jonkun, että mä pärjään ehkä viikon. Mä en tiedä, onko se realistinen aika, mutta niin joku tämmöinen, niin mistä mä aloittaisin, jos mä aloittaisin tämmöisen? No mä sanoisin, että siis taitoja kannattaa kertoa tässä vaiheessa. Joo. Eniten. Et jos sulla on taidot, niin sä pystyt aika hyvin selviä vaikka niistä.
kerää yhteisö ympärilles. Et se on aika epärealistista, että niinku yksin pystyisi osaa kaikkea. Mm. Ja toikin nyt riippuu, että puhutaanko me nyt niinku väliaikaisesta hätätilanteesta, niin kuin koronavirus on, vai jostain pitkäaikaisemmasta. Niin jotkut puhuu jostain yhteiskunnan luhistumisesta, niin pitäisi ihan vuosia, vuosikymmeniä ehkä sitten pystyä yhteisön kanssa tulla toimeen. Riippuu ihan siitä. Mutta että taidot lähes siitä, yhteisö ja näin. Minkälaisia taitoja, mitkä on niin kuin hyödyllisiä? Mä oon intis lääkintäaliupseeri, mä en tiedä auttaako se yhtään. Mäkin oon. Ootko? Joo. Nice. Hennala? Joo, Lahdesta. Okei, Vili, sä no nyt tämä meni armeijakeskusteluksi. Mä en ollut siellä, siis Hennalassa. Okay. Mä olin eri paikassa. Oikein vaikka. Mutta onko se sieltä siis? No siis preppauksessa perussääntö kolmosten sääntö, että ihminen tulee toimeen 3 minuuttia ilman happea. Mm. 3 tuntia pystyy olla sään armoilla ja sitten 3 päivää ilman vettä, 3 viikkoa ilman ruokaa. Eli vähän niin kuin jos priorisoi, niin kuin mitä valmistautuu, niin katsoo ne kolmosten sääntöjen mukaan. Katso, että sulla on hengitettävä ilmaa, niin kuin meillä nyt kaikilla on. Sitten, että sä oot suojattu elementeiltä, 3 tunnista tulee sitten siitä ongelmia. Veden kanssa tulee ongelmia 3 päivästä, katsot, että sulla on vedenlähde. Ja sitten 3 viikkoa periaatteessa ilman ruokaa, mutta että se on sitten se seuraava. Jos näistä perusteista lähtee. Niin, toi on aika hyvä. 3 sääntö. Rule of threes. Okei. Okay. Nice. Mutta tässä pitää tutkia lisää. Mä tiedän, että säkin oot niinku vähän jotain pientä, vaan niinku ihan niinku semmoisen niinku arkisen yllättävän jutun varalle. Siis jos sä olisit pohjois-korealainen, mutta siis eteläkorealainen tai kiinalainen just tällä hetkellä, niin tää on asia, mikä on nyt on sun arkea. Mm. Että tää ei ole niinku mikään leikki, tää ei mitään larppausta. Kyllä se on niinku hyvä mun mielestä miettiä ihan niinku perusjuttu, että on niinku ruokaa ja on sitä vettä ja voi olla muutama vesitankki, jos vesiverkosto menee rikki ja sit mistä niinku sä saat sähköä ja valoa. Ja niin kuin tämmöisiä juttuja, että onko sulla joku, sä voit viedä se mitä pitkälle tahansa, sulla on joku varageneraattori, mutta sulla voi myös olla veivattava taskulamppu tai sitten tulitikkuja ja kynttilöitä. Ja sitten pitää, jos sä et pysty kommunikoimaan, jos radiot kaatuu tai niin kuin tämmöiset, niin mitä kommunikaatiotapoja, onko sulla joku satelliittipuhelin tai onko sulla joku walkie-talkie tai niin kuin, kyllähän sä voit viedä, pitää vaan miettiä, mitä voi tapahtua ja mitä siihen voi varautua ilman, että se nyt menee semmoiseksi yli vainoharhaisuudeksi jotenkin, että ei se saa sun normaali elämää mitenkään vaikuttaa, mutta semmoiset perusjutut, mun mielestä lehdissäkin on ollut viime aikoina artikkeleita aika paljon tästä, kyllä, miten varaudut tämmöisiin juttuihin. Niitä kun seuraa mun mielestä, niin siinä on aika perusjutut, niin kuin, että 2-3 päivää nyt ainakin pärjäisi. Kyllä, Ruotsissakin he jaettiin, jos toissa vuonna vai milloin olikaan, jokaiseen kotitalouteen tämmöinen, miten varautua, miten prepata hätää varten. Siellä ihan niin kuin kansallisella tasolla mentiin tämmöiset ohjeet antaa. Ja mä sanoisin, että tietysti tossakin preppauksessa pätee se vähän niin kuin mitä lentokoneissa, kun hätämaskit tippuu alas. Et siinkin sanotaan ohjeeksi, että auta itseäsi ensin, ennen kuin voit auttaa muita. Sulla on aikamoinen mielenrauha, sit, kun sä tiedät, että ainakin sä pystyt niin kuin handlaamaan tämän tilanteen, ja sä tiedät, miten käyttäytyy siinä, ja sitten sitä kautta pystyy niin kuin vähän harkitummin, ei paniikinomaisesti, niin auttamaan muita ja vaikuttaa sitten ilmastonmuutokseen hillitsevästi. Se tulee semmoisesta vähän niin kuin oikeasta paikasta sitten. Rauhallisesta paikasta, harkitusta paikasta. Tuo on tärkeä pointti ihan niin kuin nykyään keskustelullakin tämä, että niin kuin kannattaa pitää ainakin jollain tietyllä perustavalla tasolla huolta itsestään ennen kuin auttaa muita, vaikka niin kuin altruismi on tärkeää enemmän ja niin kuin muiden huomioon ottaminen. Mutta niin kuin, että se ei, just se, että se altruismi olisi jollain kestävällä pohjalla, niin pitää huolta itsestään eka, tai ainakin omasta lähiympäristöstään, koska se on vähän niin kuin oma tontti. Ja pidä niin kuin omasta tontista huolta, koska ei kukaan muu tule pitää sun tontista huolta. Niin, ja sitten se mun mielestä tommonen palauttaa niin kuin semmoset luonnonläheiset arvotkin ja suhtautuu henkilökohtaisemmin näihin niin kuin kestäviin arvoihin. Että ehkä sitten tuleekin syöttyä vähemmän lihaa, kun kokee sen tämmöisenä henkilökohtaisemmin, tiedätkö, tälleen näin. Ja se on hauskaa puhua varmasti lasten kanssakin sitten, puhua luonnossaoppitaitoja ja tällaista. Niin. En mä tiedä, mä näen sen positiivisen asian. Ehkä pitäisi muuttaa Nurmijärvelle. Oikeasti. Kaiken ratkaisu. Niin, siellä on tilaa myllä. Niin, mä en saa Suomessa enää, mutta ehkä siellä taaskaan pieni maa, mutta kyllä sielläkin varmaan löytyy joku metsikkö, mistä löytää jonkun pienen mökin. Siellä voi. No, katsotaan. Mutta mä haluan puhua enemmän siitä avaruudesta. Puhutaan siitä enemmän vielä, koska se oli kiinnostava aihe. Miksi sun mielestä se ikuisuuskysymys. Miksi me ei olla 60-luvun kuulennon jälkeen käyty siellä enää?
miksi tässä on ollut tämmöinen viive? Ja tässä nyt tuu mitään salaliittoteoria, että me ei ikinä käyty siellä, mutta vaan siis miksi sä luulet, että näin on käynyt? Miksi tämä on lägannut tämä aihe niin paljon? Politiikka. Ja just se, kun ei ole ketään vastaan kilpailla siitä. Mm. Et sehän oli se, kun Neuvostoliitto vastaan USA kilpailit, kumpi on eka, niin kilpailun vietti on kova meille ihmisillä. Että nytkin kun tätä uusia käytettävää rakettia, kun kehittää SpaceX, niin siinä on kilpailijoita, niin yhtäkkiä niin tuleekin vauhtia tähän kehitykseen. Ja se ei todellakaan pidä paikkaansa, että jos me ollaan tehty menneisyydessä jotain, välttämättä pystyttäisiin tekemään se uudestaan, tai jotenkin, että kehitys olisi hyvin lineaarista. Ydinvoiman kohdalla sama nähtiin. 60-70-luvulla rakentiin paljon ydinvoimaa, sen jälkeen tuli nämä muutamat onnettomuudet, julkinen mielipidekääntö niitä vastaan, ja sitten me menetettiin täysin koko niin kuin se teollisuus, että sieltä osa ei katosi, ihmiset ei enää opiskellut, lapset ei opiskellut enää ydinvoima-alalle, arvoketjut katosi, niin nyt me rakennetaan sitäkin teollisuutta uudestaan, mutta tämä on niin kuin monella alalla itse asiassa. Voidaan kadottaa se osaaminen. Kyllä. Se on hauska nähdä, miten se on tullut yrityksen kautta. On tämä kehitys lähtenyt uuteen nousuun. Et se ei ole enää NASA eikä mikään niinku valtiollinen organisaatio, joka tätä hoitaa. Vaan se on nimenomaan niinku yksittäisen tai parin yksittäisen ihmisen visio, joka on johtanut tämmöiseen niinku uuteen megatrendiin. Ja luot sä, että tämäkin tulee olemaan isommassa roolissa tulevaisuudessa just tämmöinen niinku niin, jonkunnäköinen impact-yrittäjyys tai vastaavanlaiset asiat. Impact-yrittäjyys. No nyt mä kuvailisin itteni impact-yrittäjäksi kans, kun mä olen sitä entä kun lähdin tekemään. Mä en ehkä oikein suoraan sanottuna usko, että impact-yrittäjyys on se polku niin kuin vaikuttaa niin merkittävällä tavalla siihen maailmankulkuun. Sanotaan niin kuin tämmöinen yrittäjyys, että perustaa kampaamo tai ravintola, antaa mennä, vaan tosi hyvä juttu. Perustaa startupin, joka niin kuin lyö rahoiksi hyvä exitin kautta, ei siinä mitään. Joku pelijuttu, vau, tosi hyvä juttu. Mutta mä ehkä oikein näen, että impact-yrittäjyys, jos jotain energiaa, ruokaa, liikennettä ja tällaista lähdetään kehittämään, niin se ehkä on se juttu. Mä sanoin, että jollain niin kuin poliittisella vaikuttamisella, kansalaisaktivismilla on ehkä suurempi vaikutus. Mä jopa sanoisin, että niin kuin suuri juttu, että kun miettii, että miten voisi vaikuttaa, niin tämmöinen lobbaus, että ne pelisäännöt muuttuu kestävämpään suuntaan, ei vain heidän kohdalla, mutta kilpailijatkin joutuu sitten noudattamaan niitä samoja kestäviä sääntöjä. Mä oon ehkä vähän eri mieltä siitä, mä luulen, niin kuin, että kyllä yrittäjillä on niin kuin mahdollisuus muuttaa maailmaa jopa enemmän kuin poliitikoilla. Jos katsoo myös, miten niin kuin maailma on muovattu viimeisten 20 vuoden aikana, että mitkä isot trendit on ollut, mitkä on muuttunut meidän käyttäytymistä arjessa. Mä en nyt sano, että internet on mitään impact-yrittäjyyttä siinä mielessä, mutta se on kuitenkin mahdollistava infra tosi monelle. Mä tiedän, että se on yrittäjä, joka on keksinyt internetin, mutta se on kuitenkin yrittäjät, jotka on tehnyt siitä mainstreamin, että se on lähtenyt labrasta ja sitten se on niin kuin käyttösovelluksen kautta levinnyt. Että tavallaan, jos katsoo maailman isompia yrityksiä tänäänkin, niin on niin kuin kuitenkin lähtenyt kaikki aika pienistä. Että ne ei ole niin kuin valtioiden tai poliitikoiden ideoita, jotka sitten niin kuin viedään. Mä luulen, että kaikkea tarvitaan, mutta tietyllä tapaa mä luulen, että semmoinen rajanvetoisen yrittäjyyden ja impact-yrittäjyyden välillä tulee ehkä olemaan vähän pienempi jatkossa. Että mä luulen, että semmoinen katsoo sijoittajia ja katsoo yrityksiä, niin maailman isoimmat ongelmat löytyy, ne on esimerkiksi ilmastonmuutos ja siihen sit se johtaa pakolaiskriiseihin tai muihin vastaaviin, niin niiden ratkaiseminen on aika lukratiivista hommaa ja niin kuin potentiaalisesti. Tällä hetkellä se ei ole hyväksyttävää niin kuin lyödä rahoiksi sillä, että sä esimerkiksi ratkaiset ilmastonmuutoksen, mutta kyllä se fakta vaan on sen, että jos joku yrittäjä keksii ratkaisun, jolla saa sen niin kuin hiilidioksidin poistosta, niin kyllä valtiot maksaa sitten ihan mitä tahansa sille ihmiselle. Niin, mä en tiedä, mutta jotenkin tuntuu, että se voi yhtä hyvin kyllä tulla myös jonkun yrittäjän kautta tavallaan sitten ne isot muutokset. Mutta se on vielä semmoinen paradigman muutos pitäisi tulla, että se on niin kuin ok ratkaista näitä niin kuin kaikkien ongelmia ja siitä pitäisi myös saada kompensaatioa. Koska niin kauan kuin rahat löytyy pelialalta, peliteollisuudesta ja muulla vastaavalla, niin kyllä niin kuin parhaat aivot tai niin kuin fiksuimmat ihmiset, ei kaikki, mutta tosi moni menee sinne, koska raha on kuitenkin motivaattori ja se on semmoinen asia, millä sä pärjäät yhteiskunnassa ja näin, niin jotenkin olisi kiva nähdä, että ne mahdollisuudet löytyisi pikkuhiljaa myös siellä, missä niillä olisi enemmän merkitystä ja ehkä jos sen saisi lyötyä jotenkin läpi, niin sitten mä luulen, että yrittäjällä on hyvä mahdollisuus myös vaikuttaa maailmaan aika isosti. Mä ehkä vähän haastaisin tuota ajatusta, että jos joku kehittää semmoisen teknologisen ratkaisun, joka ratkaisee jonkun tietyn osa-alueen tästä ilmastokriisistä, että siitä
valtiot vaikka maksaisivat isosti. Mm. Et kuitenkin totuus on, että on olemassa olevia intressejä nyt valtavia firmoja, joilla on olemassa olevaa infraa. Ja jos ne korvataan, niin se on valtavat taloudelliset menetykset näillä olevilla firmoilla, joilla on talousintressejä siinä ja poliittista sit vippuvartta toisaalta. Et mä sanoisin, että hyvä esimerkki, mistä mä olen innostunut, on Neste esimerkiksi. Et sehän on verrattain pieni öljyyritys maailmalla, mutta se on valtava suuri tämä uusiutuvan biopolttoaineiden tuottaja. Ja mitä he on sitten tehnyt, että he on esimerkiksi luvannut jossain tuolla Kaliforniassa, niin kuin, että noita autojen päästörajat olisi niin kuin tiukemmat. Mm. Ja se on pakottanut sitten USA:ssa autovalmistajat siihen, että jos Kaliforniassa on nämä tiukat päästörajoitukset, niin kuin ne nyt toivottavasti on, koska Trump nyt taisteli sitä vastaan, että ne olisi tiukat, niin autovalmistajat joutuu sitten miettimään, että valmistaako ne nyt kahta automallia. Yksi malli Kaliforniassa on niin kuin vähäpäästöinen moottori vai sitten, ja sitten toiselle markkinoille suurpäästöiset. Niin ihan pakotettu sitten tuottavaa sitä yhtä vähäpäästöistä autoa siellä Kaliforniassa, koska se on maailman kuudenneksi suurin talousalue. Niin se, että joku tämmöisen Nesten kaltainen pikkufirma Suomesta niin kuin lobbaa Kaliforniassa tämmöisiin rajoituksiin, niin sillä on valtava merkitys. Ei vain heidän bisnekselle, mutta myös laajemmin, että muutkin joutuu pelata sitten sillä säännöillä. Mä sanoisin tämmöistä lisää. Mm. Niin, se on vielä tämä, koska siis maailma muuttuu niin nopeasti, tuntuu siltä, että hidas byrokratia ei että mä ymmärrän sun pointin sen kautta, että hidas byrokratia on ehkä vähän riittämätön jollain tasoilla tämmöisen niin kuin muutoksen vastaamiseen tai jollain tavalla kohtaamiseen, mut sitten taas sit tulee se toinen puoli siitä, että kuinka niin kuin ennalta arvaamatonta semmoinen niin kuin riskin ottamismuutos tulee olemaan, jos se tapahtuu jonkun tämmöisen niin kuin yksittäisen niin kuin yrityksen kautta, joka ei välttämättä niin kuin, jossa ei ole niitä samoja niin kuin checks and balances, mitä vaaditaan just tämmöisen niin kuin isomman trendin muuttamiselle, mikä niin kuin on byrokratian vahvuus ja minkä takia meillä on vahvat instituutiot menestyneissä maissa. Niin, kyllä se vaatii yhteistyötä. Totta kai, ettei me voida päästä jotain yrittää tekemään, mitä haluaa, ja sitten hups, että mä mokasin vähän tai näin. Että kyllä se varmaan niin kuin on kombo ja näin. Ja totta kai, siis jos isot yritykset muuttuis ja olisi niin kuin insentiivit sielläkin olisi kunnossa muuttua, niin kuin Neste nyt tekee, se on hyvä esimerkki, niin jos saataisiin maailman isompia firmoja tekemään asioita radikaalisti eri tavalla, niin varmaan saataisiin ratkaisu aikaiseksi oikeasti aika paljon nopeammin kuin, että odotetaan, että joku keksijä tai valtio tai yrittäjä joku saa sen aikaiseksi. Mutta niin kuin sanoit, niin on aika paljon intressejä esimerkiksi katsoa öljyä, niin se on maailmantaloudessa niin kuin suhteellisen tärkeä elementti, ja meillä on valtioita, jotka koko sinne maailmantalous tai koko niiden kansantalous perustuu siihen, niin että se voi vaan motivoida omalle kansakunnalle sillä, että hei, me kokeillaan nyt vähän jotain biohommaa tässä, eikä myydä öljyä kahteen vuoteen ja katsotaan, mitä tapahtuu. Et on sulla joku, niin kuin, totta kai sulla on myös, sun on pakko kunnioittaa sitä olemassa olevaa ja näin, mutta Se on vaikea vaan nähdä, että ne yritykset tekisivät sen laajemmin. Et mä oon niinku siinä asiassa skeptinen, mutta toivotaan. Ja siinä mä uskon, että kuluttajalla on jonkinlaista valtaa kuitenkin vaatii. Et kuitenkin jos sijoittajat ja kuluttajat äänestää rahoillaan, niin firmojen on pakko vähän seuraa perässä. Et siinä jos saavuttaa niinku tarpeeksi kriittisen massan tai tarpeeksi ison massan, se ei riitä, että niinku suomalaiset sijoittajat sijoittaa vastuullisiin osakkeisiin, niin se ei vielä muuta hirveästi, mutta jos saisi. Mutta taas, sitten on taas, missä saat tuotot. Et niin kauan kuin tuotot on jossain muussa kuin vastuullisessa sijoittamisessa. Mutta tämä on se koko kysymys tässä, että siirtyykö se tuottavuus sinne vastuullisen tekojen mukana. Että siellä on kuitenkin money talks loppupeleissä, että siellä missä pystyy tekemään tuottoa, siellä asioita tapahtuu. Siellä missä ei, niin ei tapahdu. Tällä karrikoiden tosi niin kuin mustavalkoisesti, mutta kuitenkin raha ohjaa maailmaan tällä hetkellä. Voinko mä kysyä teiltä molemmilta kysymyksiä, te olette yrittäjiä molemmat, niin jos te olette, mä en tiedä kuinka paljon te niin kuin arjessa puhutte sijoittajille, mutta niin kuin, kun puhutaan näistä ESG-faktoreissa, mikä tulee niin kuin investointiin ja muihin asioihin, niin kuinka paljon niitä oikeasti niin kuin tuodaan esille niissä keskusteluissa? No mä luulen, että se riippuu vähän sijoittajasta. Et löytyy sijoittajia, jotka sijoittaa 100% vaan vastuullisiin kohteisiin. Ne on aika harvinaisia vielä, tosi harvinaisia. Mä luulen, että jos katsoo niin kuin tyypillistä sijoittajaprofiiliä, kuka on perussijoittaja, niin se on varmaan 50-60-vuotias mies tälleen niin kuin heittäen, ei varmaan niin kuin hirveän. Niin se on, tämä profiili on kuitenkin kasvanut sellaisessa yhteiskunnassa, missä nämä ei ollut kysymyksiin, suurin osa näistä. Niin on se vaikea. Sitten taas ketkä sijoittaa heidän kanssa tai heidän johtamiin rahastoihin, niin samanlaiset profiilit. Ja siellä se tuskin niin kuin muuttuu hirveän rajusti se ajattelumaailma.
ennen kuin ne tuotot paranee, että pystyy osoittamaan, että hei, tämä toinen rahastuttaja, nämä toiset sijoittajat, niin voittaa markkina nyt joka vuosi putkeen, koska ne tekee täysin eri strategioilla kuin te, jolloin sitten ne muut huutaa sieltä, hei, että vaihtakaa meidän rahat sinne. Mutta se ei tule ole idealistisesta, se ei idealistisesta näkökulmasta tule muuttua, vaan se muuttuu vaan sen tuoton parannuksen takia, mä luulen. Niin, firma kuin firma, niin se mandaatti on tehdä osakkeenomistajille pitkällä tähtäimellä hyvää tulosta voittoa. Mutta kyllä näitä impact fundeja on ollut aika vähän, mutta niitä tulee enemmän. Euroopassa on enemmän. Ehkä tällä rikkaat perheet laittaa sellaisia pystyyn, tai kuin Bill Gatesin tämä firma. Sehän impact hengellä vetelee tuota hommaa. Ja mitä piilaaksossa nyt näkee, että enemmän siellä sijoittajat nyt suuntautuu siihen, että sen sijaan, että katsotaan sitä hokistikäyrää ja sitä tulevaisuuden jotain kasvua, niin enemmän ihan voitollisuutta katsotaan, että pitää olla niin kuin nyt jo kannattava firma, että sijoitetaan. Joo. Ja se niin kuin ajaa kuitenkin sitten vastuulliseen bisnestä, niin kuin monella alalla semmoiseen vähän vastuullisempaan liiketoimintaan, että sä et voi vaan polttaa rahat niin kuin 10 vuotta ja toivoa, tehdä käyttää hankintaa aggressiivisesti ja niin kuin jonkin semmoiseen eteen, mikä ei ehkä välttämättä ole hirveän kestävällä pohjalla. Että se varmaan niin kuin osittain ajaa sitä oikeaan suuntaan, mutta mä luulen, että se tulee olla aika hidasta se muutos. Mutta monet sijoit perään kuluttaa myös sitä, että miksi pitää olla erinäisiä niin kuin impact-fundeita ja muuta vastaavaa, että eikö sen pitäisi niin kuin jo olla aika itsestäänselvää, että ne firmat, jotka menestyy tulevaisuudessa, on semmoiset, jotka tekee vastuullista bisnestä. Etenkin kuluttajabisnekset on varmaan, niin kuin, että semmoiset ravintolat, jotka tarjoaa eettisempää ruokaa tai niin kuin sähköautoyhtiö on ehkä fiksumpi valinta pitkällä aikavälillä kuin poltto- tai diesel-auto. Ja näin, että jotenkin toivon mukaan 20 vuotta niin kuin tästä eteenpäin katsoo taaksepäin, että mitkä on ne tuottavimmat sijoitukset ja missä niin kuin markkinat, niin ne on oikeasti semmoisia asioita, missä on ollut joku vastuullisuusaspekti tai jotka jotenkin parantaa maailmaa, eikä vaan tee niin kuin bisnestä. Mä sanoisin, että mistä tahansa skenaariossa, jos sijoittaa tai on mukana kiertotalousyrityksissä, niin se on niin se aika varma voitto. Että mun on hankala nähdä, että mistä tahansa skenaariossa niin kiertotalous ei ole se suunta, mihin mentäisi. Ilmastokriisi ja lämpötilan nousu on yksi osa tätä väistämätöntä muutosaaltoa, mutta ylipäänsä niin biodiversiteetti ja kaikki tämä muut, miten paljon käytetään resursseja, louhitaan maasta resursseja, se on yksi toinen osa myös sitä. Niin jossain vaiheessa jotain kautta pakko laittaa katto sille energiapäästömäärälle, mitä ilmakehän pumpataan, ja toisaalta sitten, miten paljon neitsyt materiaaleja maasta sit louhitaan. Niin jos sen katon alla, miltä tahansa mekanismilla sitten päästäänkään, niin siellä alla, niin sitten me yhitään kiertotalous tulevaisuudessa. Se on vaan luonnontieteellinen matematiikka, että se katto tulee joko väkisin, tai sitten me laitetaan se katto siihen. Ja siinä on kyllä paljon perää. Mutta se kiertotalous, niin jos siihen satsaa, niin se on aika varma voitto. Mitä projekteja sulla on tulossa? Sä oot vielä nuori, sulla on pitkä elämä edessä, toivottavasti. Niin mitä sun katse siitä on just nyt? Tietoisuuden levittäminen, tehdään paljon puhujakeikkoja, keskityn tosiaan Nurmijärvelle perheen perustamiseen ja tälleen näin. Ja, vähän nyt hiljaiselo, eti vähän suuntaa. Okei. Onnea siihen. Tämä oli tosi mielenkiintoinen. Me päästiin oikeastaan aika monta aihetta käymään läpi tässä tämän jakson aikana. Yllättävän monta. Olihan sika kiva jutella. Joo, samoin kiva kun pääsit. Kanssa. Kiitos. Kiitos kutsusta. Kiitos. Ja YouTube, muistatkaa kommentoida ja tilata kanava. Se on tärkeä meidän nämä algoritmi-ihmiset tuossa sanoivat, että se on tosi tärkeä. Ja tykätkää siitä videosta, se on kuulemma tosi hyvä sitä algoritmille. Muistakaa tilata. Moro. Moikka.